Me käytiin läpi, me nähtiin monta esitystä. Ne on yllättänyt mut tosi suuresti. Siellä on siis ollut tanssityylejä esityksiä, mistä mulla ei ollut mitään hajua aikaisemmin. On löydetty ihan älyttömästi todella lahjakkaita ja hyviä tanssiesityksiä, yksilöitä ja ryhmiä. Kumpaakin ja aika monipuolinen kattaus, mikä on tosi kiva. Mä olin iloisesti yllättynyt, että meillä on niin hirveän hyviä ryhmiä. Ja semmoisia ryhmiä, joita mä en ole nähnyt, mä en edes tiennyt, että on olemassa. Ja kiinnostaa nähdä sitten se, kuka on se yleisön suosikki ja joka jatkaa matkaa näistä, mistä me on tykätty. Me etsitään Suomen parasta tanssiesitystä. Tyylillä ja iällä ei ole mitään väliä. Et se on ihana, kuinka paljon me tullaankaan näkemään kaikkea ihan huikeita ja erilaisia juttuja. Ja tässä kilpailussa on ihana just se, että täällä on niitä ihan pieniä lapsia ja sitten täällä on aikuisia ja täällä on nuorisoa. Eli on niinku kaikille jotain. Ja se ihminen tai se tanssiporukka, joka tulee ja näyttää, että hei, me ollaan treenattu. Me tullaan nyt tänne isolle lavalle ja näytetään meidän juttu. Et jos sä uskot siihen omaan juttuun täysin, sun läsnäolo on silloin 100%. Ja sä teet sen tanssiesityksen niin kuin se pitää tehdä, niin sit sä oot vahvoilla. Mun odotukset semifinaaleihin on aika itse asiassa korkeat, koska meillä on hirveän hyviä ryhmiä. Se on mulle positiivinen yllätys. Lava suurenee ja ihmismassa suurenee ja fiilis suurenee. Mä odotan todella innolla sitä, että kaikki nämä esitykset, jotka nyt ollaan nähty, niin vielä enemmän räjähtää sillä isolla lavalla. Että totta kai mä odotan niin. Kuinka jännä kevät on tulossa? No mä käyttäisin tähän Lasse Pöystin roolista, Suomisen Olli. Sä käytit tämmöistä terveä, että on tulossa eri jännä kevät.